Riista kaikille, nyt aletaan palauttaa taas pulloja. Tästä lähtee. Tästä lähti pullojen palautus. Pullojen palautus. Paljon siellä oli jo. Ei tässä mitään ole palautettukaan vielä, yhtään mitään. Euro 80 vastaan palautettu. 2 euroa on palautettu. Semmonen menee sinne. Saitti meni sinne, sandelsi, alakotti meni sinne. Olvin päärinä sinne. Sinne meni. Kattakaa solli. Semmonen. Mikäs siinä? Upsideriko se on? Taas on lisää. Taas on tämmönen. Samptimeri siinä, sankelissi. Nyt on tölkki tyhjä, tämmönen tölkki. Mutta yhtä mä en pysty nyt palauttaa. Semmoset oli siinä. Tuosta ensimmäisestä kuisesta oli 6 euroa. Ekasta kuisesta oli 6 euroa. Sitten lähti jatkuu toinen pullokassi. Tai lähtee palautukseen. Pari tästä silleen. Mustaa lähti siitä. Siinä on semmonen. Taas on mustaa. Mustaa mörköä menee siitä. Vieläkin. Siihen väliin tulee tommonen kotman. Nyt tulee karjana. Tulee tollanen. Oi, mikä herkku toi tommonen. No siitä ei saanut mitään sen alkomitunnilla. Semmoinen mörkö meni siitä. Tästä ei tule mitään. Kyllä nyt menee tässä. Kyllä menee tölkkiä. Mukavasti. Lisää. Nyt tulee vähän sinistä. Nyt tulee näitä sinisiä tölkkejä. Perhana, kun se lähti irti tuosta.
Tommonen lähtee. Lähden vesiin. Mikä kukko sieltä lähtee? Sinistä. Mustaa. Mustaa. Pirkka tuli siitä. Semmonen. Musta karhu tuli. Sininen tölkki. Sininen tölkki. Karhun tölkki. Karhun tölkki noin. Siitä seuraava. Missä on? Katsotaan montako sitä menee. Kaikille. Mä tuossa vähän tsiikailin tässä huomisen säätilannetta. Mikäs tämän päivän tilanne on? Kello 7, kello 15, kello 18, 20 ja 21 tulisi vettä. Sitten mä tarkistelin ton huomisen sään. Mikä on toi huomisen sää? Niin kello 9 ja kello 18 vettä. Kello 13 ja kello 17. Kello 12, 12, 13, 14, 12, 12, 13, 14, 12, 13, 14, 16, tulisi, eli 12, 13, 14, 16, 17, ukkostais, on ennustettu sateita 9-18, mutta sitten siinä on 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3,
4-5 tuntia ukkosta eri jaksoissa. Eli 3 tuntia heti peräkkäin ukkostas, että tulisi ukkosia 3 tuntia. Sitten olisi 2 tuntia, voisi tulla välillä ukkosiakin. Semmoisia, että olisi keskiviikon sääennuste. Ja sitten mun pitäisi viikata noi tuolta pois, että pääsee pesulle. Viikataan noi tuolta pois, että pääsis pesulle. Joo, että pääsis pesulle, niin lähdetään katsomaan nyt. Mä nostan teet taas tähän nytten. Tää on niin hyvä juttu tämä näin. Niin katsotaan nyt sitten tämmönen Tokmanin tämmönen kassi, mistä on mennyt toi kantohihna rikki. Tähän ehkä pystyis, mä en tiedä voiko tähän ommella oman kantohihnan, mutta täällä on tämmönen kirje. Mitäs täällä muuta on tämmönen kirje? Saaja pitää lukea videolla. Hei Niilo 22, saaja pitää lukea videolla. Tää on tämmöseen tehty. Tässä lukee näin. Runo Niilolle. Niilo 22. Tässä tuosta valokin tähän näin. Tää on tämmönen pikku runo, mä lähden suihkuun ihan justiin. Niin, tämmönen, että runo Niilolle. Niilo 22. Iloinen seikkailija. Hän kulkee omia polkujaan. Seurana videoillaan hän meitä viihdyttää. Huumorina on leikkisä ja sen saa meidät nauramaan. Hän ei pelkää heittäytyä, elämästä nauttii ja tarttuu tilanteisiin. Hän kannustaa meitä olemaan omia itseämme. Unelmoimaan suuria ja saavuttaa. Maanne. Niilo 2 on sympaattinen ja positiivinen. Jakaa iloa ja viihdyttää meitä joka päivä. Niilo 2 jatkaa matkaasi rohkeasti eteenpäin, sillä olet inspiroinut esikuvia monille meistä. Kiitos, että olet osa elämäämme. Toivomme sinulle onnea ja menestystä. Jatkoon kiitoksia runosta. Nyt runoiltiin tuossa semmonen runoilu. Mitäs tätä muuta tulee? Täällä meikäläisellä tuntuu vähän nenässä pikkusen, jos on vähän semmoista omituista, niin meikäläisellä on vähän nenässä vähän on. Voisi ottaa, jos toi vähän helpottaisi, niin auttaako tämmönen sitten tähän kausilunssaseen, tähän kausilunssaan, niin otetaan taas tommonen, jos se auttaisi tuohon lunssaseen tai tämmöiseen kausiluontoiseen allergiaan, niin otetaan sitten semmonen, että lähtee. Semmosta. Niin ja sitten mä ostin mä kerron kohta, mutta mä ensin katsotaan nyt nopeasti tämmönen, kiitos. Tämmönen Harrison Fordin ja mikäs tää on, John Within tämmönen murha Hollywoodissa. Sitten tuli taas tämmönen Illuminaatio esittää, sisältää kolme mini-elokuvaa, niin tämmöstä sitten olisi taas VT:lle tarjolla. Ja sitten meikäläiselle tuli tämmönen, mä voisin antaa tässä taas sille katsottavaa. Se tykkää kuitenkin taas tällaisista katsoa sitten. Semmonen tuli. Sitten tuli tämmösiä snackseja. Sitten tuli tommonen lippis tuli. Plus sitten tässä on ihan lappukin vielä. Sitten tuli Tappara 22. Ja toinen. Voi antaa sitten tästä viime vuoden mestarillakin voi sitten antaa tuosta VT:llekin lippalakki käyttöön, että sittenkin on Tapparaa sitten, niin saa siitä Tapparalakin kanssa sitten käyttöön. Semmosta tällä kertaa tuli. Kiitos lahjoittaneille siitä ja sitten katsotaan tänne päin sitten. Eli täällä on sitruunaa tuli siitä. Sitten mä hommasin kurkkua.
Ja persiljaa. Nippu persiljaa mä otin kans, kolme nippua. Mä otin kurkkujakin tota sitruunaa otin ja kurkkua tohon. Kun mun täytyy kaivaa täältä. Missä se täällä on? Hitto kun täältä ei näe yhtään mitään, missä se täällä meikäläisen... Missä se meikäläisen vehje on, niin tota... Missä se täällä on, näkyy? Peukone täällä on. Mitäs täällä takana on, kun täällä on niin pirusti kaikkea tavaraa täällä. Niin mitä täällä takana on? Popparikone ei ole tässä. Me ottaa hetki vaan. Nyt se löytyy. Tässä se on. Ah, Philipsi on siinä. Tässä on Philipsi. Pitää ottaa se Philipsi tähän esille. Noin. Missä sitä muuta on sitten? Sitten mun pitää etsiä siihen se juttu tuohon Philipsiin. Täytyy kaivaa täältä jostakin. Missä se täällä sitten on? Tässä se on. Noin se löytyy. Ja sitten löytyy tämä kansi. Tämä kansi löytyy. Näin. Tässä tämä nyt sitten on tämä meikäläisen rullauskone, tämä rullailija. Sitten Philipsin kiitos vaan lahjoittaneille tästä vehkeestä. Niin tällä tehdään sitten se juotava juttu ennen nukkumaan menoa. Mä juon sitten semmosen tuossa hetken päästä. Tai sitten katsotaan, missä vaiheessa mä juon tuollaista hyvää juotavaa. Että mä rullaan se ennen kuin kello tulee sen verran, että ei voi enää tuolla vehkeellä rullata. Niin se pitää aika lailla meteliä. Niin tota, mä teen semmosen... juotavan sitten, semmoiseen ainevaihdunta, mihin tulee kurkku, sitten tulee sitä persiljaa ja sitten sitruunaa. Sitruunaa tulee sitten tätä. Sitruunamehua, kurkku ja persiljaa ja vettä ja sitten se sekoitetaan semmoisen juotavaksi. Juodaan, niin se vähän niin kuin kiihdyttää aineenvaihduntaa, auttaisi mä yöllä sitten aineenvaihduntaa, niin se voisi pistää vähän aineet liikkumaan, jos se vähän niin kuin pistäisi elimistössä vähän niin kuin, mutta ainakin aineet vaihtuu kunnolla, tulee semmoinen, niin mä alkaisin sitä tekemään taas pitkästä aikaa. Joskus mä tein sitä aika runsaasti, mutta se on jäänyt tekemättä, niin nyt otetaan niskasta kiinni ja tehdään taas. Eiköhän semmoinen vedetä sitten taas naamariin sitten oikein runsain mitoin. Mut sellaista. Niin siinä meikäläisille voisi olla illan syöntiä, kun mä teen sen semmoisen juotavan tohon. Ja juon semmoisen tietyn, ja sinne tulee tietyn lailla vettä, niin voisi juoda semmoisen juotavan sitten. Niin eiköhän siitä hyvä tuu, kun mä tekisin semmoisen juotavan sitten siitä. Ja vetäisin semmoisen naamariin, niin eiköhän sillä mukavasti tota... Sitten taas mennään eteenpäin. Semmoista terveellistä. Aletaan tekemään sitten. Joo, semmoista. Mutta joo, mä jatkan tästä illanviettoa ja painun pesulle ja rupeen viikkaan pyykit pois, että pääsee pesulle. Niin. Eiköhän siinä ole taas sitten tälle päivälle sellaista mukavaa. Niinku... ohjelmaa taas tässä illassa vielä. Ei muuta kuin oikein mukavaa. Ai niin. Ai niin, mun piti näyttää yksi juttu vielä. Vielä mun piti yksi juttu näyttää. Tota. Vielä mä hain sen tosta sen yhden jutun tosta yhdestä, tästä mun kassista. Hain yhden jutun. Jos se toimii, jos se sattuu toimimaan sitten, että
ei tulisi niin kauheasti kuin tuntui tossa, kun mä pyöräilin pitkää matkaa, tuntui jo vähän takamuksessa, pikkusen tuntui, että lähtisi takamusta pikkusen, että tuntui, että ei hierrä pahasti. Niin jos tämäkin auttaisi sitä hiertymiä, niin tämmönen satulansuojapehmuste. Tällainen satulansuojapehmuste, jos tääkin auttaisi mukavasti, kun mä pyöräilen sillä valkoisella 21-vaihteisella. Mennään pitkiä matkoja, niin jos tääkin pehmustaisi mukavasti, niin ei tule rasitusta takapuoleen. Niin tuli tämmönenkin nyt sitten hommattua. Että jos ei tulisi rasitusta takapuoleen, jos tää menisi siihen mukavasti mun polkupyörään, niin ois mukavaa pehmustaa mukavasti. Näin, semmoinenkin tuli hankittua sitten. Ja sitten kiitos fanille, joka kävi tänään. Niin kiitos lahjoittaneelle fanille tällaisesta pelistä. Sain tällaisen Wolfenstein 2 sain sitten lahjoituksena, että on varmaan hyvä peli. Olen pelannut tietokoneella aika lailla tätä peliä, että on hyvä peli. Olen tykännyt pelata tietokoneellakin tätä peliä. Niin täytyy alkaa vaikka tätäkin pelailemaan. Jossakin vaiheessa voisi pistää pelaten. Mut kiitos siitä ja sellaista niin. Ja sitten hörpättiin kahvit ja semmoista, niin ei mitään sen kummempaa, niin tämmöistä tällä kertaa. Kyllä se on mukava, että on kaikki niin kuin, että jos tämä nyt tämä Futura Sportin tämä pehmustesuoja pehmentäisi istuinta niin, että on mukava pitkiä matkoja pyöräillä, niin se olisi mukavaa. Mut joo, ei sen kummempaa, niin ei tässä mitään muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Kiitos vielä kerran lahjoittaneelle. Kyllä se tästä, näihin kuvia tunnelmiin. Tänäänkin pitäisi tulla vähän, niin kuin sanoinkin tuossa, että pitäisi tänäänkin pikkusen sataa tänään. Kohta pitäisi alkaa tulla. Nyt on jo kello yli 17, on 17:03, niin pitäisi tulla. Mutta jos ei tuu vielä, niin katsotaan, sataako pahasti. Vai koska se sitten, minkälaiset ilmaisia nopeasti nyt on, että sataako siellä kuinka sitten. Laitetaan tämäkin jossakin vaiheessa latautuun sitten. Joo, ei siellä ainakaan vielä näytä, että lähtisi satamaan ja noin voi mukavasti. Ja tossa on mun sumutepullon noille ja tostakin tulee lisää. Toikin on kasvanut noin lisää. 2 isoa lehteä ja 3 pikkulehteä. Ja sitten noi on mukavasti tuolla. Tulee siitä. Mut joo. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Jos sä näkee,